vasen 1 roiku 40, vasen 4 kirraa hämää. 20 yli nypyn, oikein 4 pidä. Hop, hop. Eikä kulta eikä. Vetoja. Jatkuu varo, vasen 1 20 jarru, vasen 7 tarkka. Huomio, varo, pikkunyppy, 10, vasen tosi hidas, kirraa pahasti ja hämää, paljon soraa. 160. Huomio, muista, hae oikee eri yli nypyn, heti lyhyt vasen eri kivi sisällä. 130, oikee vasen eri kirraa kivi sisällä, ehkä liukas 6, käännä pinta 7, oikee eri käännä pinta 7, huomio, varo pitkä vasen liukas jarru 2, oikee hidas risteys, takaviisto tiukka kivi sisällä. 4, oikee täys 7, katkes kytkiöksi. Diplokki päälle. Missä se on? On diplokki. Niin. Voita sitä päin.